En kertonut, koska selvitin, että se ei ole tarpeen ja tosiaan en halunnut häiritä Stockmania, jonka päätoimialahan on vähittäiskauppa sellaisilla aiheilla, kuten mun kirjahanke. Että en nyt lähde veikkaamaan, millä se vastaanoton se olisi saanut, mutta jos sen tekemiseen ei varsinaista lupaa tarvittu, niin suotta mä nyt lähdin sitä lupaa pyytämään, koska niin kuin elämä on osoittanut, niin anteeksi on helpompi saada kuin lupaa. Suhtaudun luottavaisesti, ottaen huomioon, että kirjahan ei ole vahinkoittamistarkoituksessa millään muotoa kirjoitettu. Se on kunnioituksesta suurta, ehkä suurinta suomalaista pörssiyhtiötä kohtaan, työkavereita kohtaan ja meidän suhteellisen värikästä toimintaa kohtaan, joka nyt sitten saa ansaitun katsauksen laajemmiltikin. Että kyllä Stockman on aina kannustanut olemaan itsenäinen, rohkea ja ennakkoluuloton, ja juuri sitä on tässä oltu. Että en osaa vielä sanoa, mutta että olen luottavaisin mielin. Minä uskon, että mitä suurempi on vahinko, sitä varmemmin siitä tulee loppujen lopuksi hyötysuhteita mukaan. Eli se, joka tietää, mitä varastaa, se varastaa tänä päivänä. Ja normaali ihminen, työssä käyvä ihminen, lainkuulijainen ihminen, vaikka se tietäisi, miten joku rikos tehdään, se ei tekisi sitä siltikään. Ja samalla tämä ilmoittaa myöskin tuleville varkaille tai olemassa oleville, että mekin tiedämme, mitä he tietävät, joten kiinni jääminen on enemmän kuin todennäköistä. Että päinvastoin uskoisin, että meidän järjestelmän tehokkuuden kuvaaminen tässä jopa vähentää varastamista tai sellaisia aikeita. Eli tämä nyt on vähän provokatiivisesti kirjoitettu yleensäkin, että myymälä etsivä kertoo, miten kuuluu varastaa. Mutta ehkä meillä on sitten varaa kertoa ja plus, että me ollaan kyllä valmiita, että tervetuloa vaan kokeilemaan kuka tahansa.